No niin, terve taas kaikki ihmiset siellä YouTubessa. Minä olen Snow Hotellissa. Huom. Ei, vaan Snow Hotellissa. Joo, ollaan tämmöisessä, mä kuvaan YT-huoneesta on Koirafani 14 nimisen henkilön täällä YouTuben puolella. Ei, miksi mä tosta painoin? Mä kuvaan jo. Mä vielä hakea pepsiä. Sano. Kaa. Ei kun huomenna. Sanokaa moi kaikki ihmiset siellä. Miksi toi mun tyyppi ei ottanut tuota pepsiä? No niin. Siinä on moi. Hänkin sanoo moi. Joo. Mä pistän pakko kirjoittaa kanalla. En osaa kirjoittaa. Joo. Nyt tänne tulee porukkaa. Mä alan tanssia, koska tanssiminen on kivaa. Let's dance. Let's dance. Anteeksi kaikki hetki. Kaikki. Kaikki tanssimaan. Kaikki täällä ihmiset tanssii. Nyt ihminen pyysi mua kavuksi. Anteeksi taustahäly, vanhempani ovat kotona. Yleensä kuvaan kun olen yksin. Tai sitten kuvaan ulkona. Eikö mulla hieno käsi? Joo. Ei mun muuta. Hetki pieni. Siitä ei mene sit mitään. Silti siinä lukee, että en jaksa enää kuvaa. Sitten jotain random hymiöitä. Sanokaa YouTubelle heippa. Moro! Haido, moikka! Okei, saattaa tänään pärähtää toinenkin video. Jos tulee, niin se linkki tonne alas. Tuohon DJ-pöydän kohdalle. Eli, see ya later. Minä olin Silly Sipuli, moikka!